päästään sitten vielä lopuksi talkoisiin. Kyllä, ja vähän isompiin sellaisiin. Oulun Meritoppilassa nimittäin houkuteltiin täksi-illaksi kokonaista kaupungin osaa yhteisiin pihatalkoisiin. Perinteisen kahvin ja pullan lisäksi väkeä houkuteltiin paikalle musiikin voimalla. Mikä sut on saanut tänne talkoisiin? No, tulin katselemaan hyvää ilmaa, niin kyllä sitä joutaa pihalla puuhaille. Etkö olisi sateella lähtenyt? Se voi olla tuossa vielä välillä. Joka päivä ja joka ikinen yö sinua ajattelen. No tuolla näkyy vähän parvekkeella ikkunoissa ihmisiä, miksei ne ole mukana täällä alhaalla hommissa? Se on yleensä niin, että se on tietty osa, mikä ihmiset osallistuu, on aktiiveja ja sitten ei ole aktiiveja. Laiskoiko ihmiset? Laiskoja. Eivätkä viitsi olla töissä, eikä tehdä tämmöistä pihahommaa. No mitä ne tekee? Ne jo istuu kotona ja juo kaljaa. Mutta hyvät kahvit on keitetty ja hyvää pullaa ja keksejä on. Mä hajen tuonne pöydälle ihan kohta. Minkälaiset ihmiset täällä sotkee? No, kaiken ikäiset. Onko nämä sotkijat mukana talkoissa? Ei koskaan. Käs siellä lepposaa menoa ja aurinko paistaa. Kyllä, toivotaan, että joka talosta löytyy muusikoita houkuttimeksi. Kyllä, ehdottomasti.